aiheena on, niin kuin, että miten Jumalan rakkaus näkyy. Se on niin valtavan laaja aihe, että tämä on vain yksi pieni osa siitä. Ja niin kuin tuossa laulussa oli, että ymmärtää Jumalaa, että se on käsittämätöntä. Ihmisen rakkaus on aika vaatimatonta ja hyvin, hyvin suhteellista, että mitä sillä tarkoitetaan. Ei tiedä oikein mitä. Ja se on ristiriitaista, mutta Jumalan rakkaus on semmoista, että tiedetään, että se on. Jos ajatellaan jotakin asiaa, missä Jumalan rakkaus näkyy, niin tämä kaikki, mitä meillä on Jumalan rakkauden meille antamaa. Että mä käsitän sen niin, että Jumalan rakkaus on kokonaan syy siihen, että me ollaan olemassa. Että Jumala rakasti nimenomaan kohdissa, että hän rakastaa ihmistä. Jos ajattelee luomiskertomusta, miten Jumala loi kaiken, niin se on oikeastaan sitä, että Jumala rakasti ihmistä ja loi hänelle semmoisen lahjan, kodin, tämän maapallon. Hän teki niin kuin tavallaan semmoinen rakkauden lahjan, jonka hän antoi sitten ihmiselle ja loi sitten ihmisen sen jälkeen. Hän jo ennen ihmisen luomista jo rakasti. Ja tuolla sanalaskut 8.31 puhutaan tavallaan Jeesuksen sanoilla, vaikka se onkin Vanhassa testamentissa. Tässä nykyisessä käännöksessä taidetaan sanoa, että maan kiekko oli leikkipalunani ja ilonani olivat ihmislapset. Mutta siinä tarkoitan, mä katsoin jostain tarkemmasta käännöksestä, niin että siinä on ideana se, että Jeesus iloitsee asutusta maasta, iloitsee tästä maanpiiristä, kaikista mitä hän on tehnyt. Niin kuin Jumalan luodessakin sanoo, että kaikki on hyvin. Että hän teki sen ja siinä hän iloitsee asutusta maasta ja ilahtuu ihmislapsista, puhutaan Jeesuksesta. Että se on, ihmislapset oli Jeesuksen luomistyön semmoinen keskipiste, semmoinen polttopiste, jonka kiinnitti kaiken huomioon ja rakasti. Ja Jumala antoi lahjaksi, ikään kuin voisi sanoa ehkä niin kuin kihlauslahjaksi tai jotenkin muulla tavalla, niin tämän maan ja kaikki sen hallintaoikeuden vielä. Jumala antoi meille kaiken vallan täällä maan päällä tehdä kaikkia asioita, siis niin kuin hallita eläimiä ja muita, niin kuin 1. Moosekirja 1.28 sanotaan, että Jumala siunasi heidät ja sanoi heille, olkaa hedelmälliset, lisääntykää ja täyttäkää maa ja ottakaa se valtaan. Vallitkaa meren kaloja, taivaan lintuja ja kaikkea, mikä maan päällä elää ja liikkuu. Se oli semmoinen niin kuin yksityislahja, joka meille on annettu ja meidän vallassa on tämä. Se on valtava Jumalan rakkaus, että hän antoi meille, niin kuin osoitti luottamusta ja rakkautta. No, mehän tiedetään, miten siinä sitten on käynyt tämän kanssa, mutta se, että tämä maapiirin hallinta ihmisellä onnistuu, sen tarvitaan kaksipuolista rakkautta, myös vastarakkautta. Ja se ei olekaan enää sitten niin selvä asia, koska rakkautta ei voi pakottaa. Ei voi herätellä vain komentamalla. Tuolla laulussa, eli se on tämä korkea veisu vanhan käännöksen mukaan, eli käännöksen eri nimellä. Sanotaan näin, että uusi käännös on siellä ihan ajatus muuttuu kokonaan, että siitä ei kannata siinä oppia. Vannotan teitä, o Jerusalemin tyttäret, ette te koskaan yllytä tai herätä rakkautta ennen kuin se tahtoo. Eli rakkautta ei saa esiin, ellei se tahdo, ellei se sano, että ne tahdo. Ellei itse halua, ellei itse hyväksy. Jos ajatellaan, siellä vaikka Adam ja Eeva oli siellä paratiisissa ja sitten Jumala kysyi, että rakastatteko meitä, niin sitten Adam sanoi, että no ei tarvitse olla vaihtoehtoa. Se on ainoa vaihtoehto. Niin, silloin se rakkaus ei ole aitoa, jos se on sillä, että ei se ole niin kuin oma valinta. Ja siksi, että Jumala antoi vaihtoehdon ihmiselle.
Ja sen vuoksi siellä paratiisissa piti olla se hyvä ja pahan tiedon puu. Että ihminen voi valita sen vastarakkauden. Ja sitten niin kuin tiedetään, niin väärän valinnan jälkeen, niin nyt se on vähän sillä tavalla, että me joudutaan joka päivä valitsemaan vähän niin uudelleen, että annetaanko vastarakkautta, rakastaanko Jumalaa vai kumman päin tehdään. Meillä joka päivä tulee tämä valinta, että kumman päin. Rakastaanko vapaaehtoisesti Jumalaa vai miten valitaan näitä asioita. Ja nythän, jos katsotaan maailmaa, niin me tiedetään, miten siinä on käynyt. Joten tämä lahja, minkä Jumala antoi meille, tämä koko maailman tämä maapiiri, niin se on nyt tämmöisten turmelluiden ihmiskunnan armoilla. Siinä ei aina niin hyvin käy sitten. Ja sitten, tässä on hyvä kuva, niin ihan aiheesta ihmiset kysyvät, että missä rakastaa Jumala, kun sattuu kaikenlaista pahaa. Ja tässä on jollain tavalla vastattu siihen, niin tässä on mies ja Jeesus siinä istuu vierekkäin ja keskustelee. Ja tämä mies kysyy, että nyt kun ollaan tässä, niin kysyn sinulta Jeesus, että miksi sinä sallit, että maailmassa on niin paljon kärsimystä? Niin kuin maailman ihmiset kysyy. Ja sitten Jeesus vastaa, että tuo onkin erikoinen ja hassu kysymys. Aion nimittäin kysyä sinulta juuri sitä samaa. Eli ihmisten valtaan tämä on annettu ja miksi me sallitaan sitä pahaa. Se on niin kuin meidän asia. Että tämä rakkauden lahja on mennyt vähän niin kuin pilalle siinä. Ja otetaan vielä tämmöinen, puhutaan Raamatussa paljon Jumalan vihasta, että mitä Jumalan viha, onko se niin kuin rakkauden vastakohta. Jos sulla on usein, lähes kaikilla meillä on lapsia, ainakin katsottu läheltä lapsia, niin jos sä vihastut lapseesi, niin tarkoittaako sitä, että sä et rakasta? Ei välttämättä. Eikä viha ja rakkaus ei olekaan vastakohtaisia. Tuo Ilmestyskirja 3.19 sanotaan, että jokaista, jota rakastan, minä nuhtelen ja kuritan. Tee siis parannus, luovu peseistäsi yhdelle seurakunnalle. Eli tarkoittaa sitä, että Jeesus rakastaa, Jumala rakastaa meitä niin paljon, että se koskee häntä niin paljon, kun me tehdään jotakin väärin. Että jos meillä on hyvin rakas ihminen, meitä loukkaa, niin se sattuu lujasti. Se sattuu pahasti. Mutta jos joku ihan ulkopuolinen, jota me ei edes tiedä eikä tunneta, se loukkaa meitä, niin se on helpompi unohtaa. Siinä ei tule semmoista reaktiota. Mutta kaikkein rakkaamman kun loukkaa meitä, niin se niin kuin saa sen, joka saa jonkun sanoisiko vihareaktion Jumalassa, koska hän haluaa suojella ja varjella meitä ja pelastaa meitä. Ja juuri tämän nuhtelun kurituksen kautta hän meitä ohjaa sitten. Sitten aika paljon, kun puhutaan Jumalan vihasta, niin se on ihan normaali semmoinen, sanoisiko syyn ja seurauksen laki. Jos me tehdään jotakin, niin siitä kärsitään seurauksia. Että jos mä lyön vasaralla peukkuun, niin mä voin sanoa, että Jumala rankaisee mua kivulla, kun mä lyön peukkuun vasaralla. Se ei ole Jumalan rankaisu siinä mielessä, tai tavallaan Jumalan viha, mutta se on ihan syy ja seurauksella. Ja usein monet asiat on tällä tavalla. Ja myös syyttömät kärsii tämmöistä asioista. Mutta tämä maailma on tämmöinen tilanne kuin on. Ja ihmisillä on vastuu tästä, jos täällä niin kuin syyttömät kärsii siitä, mitä toiset tekee. Meillä on yhteinen vastuu siitä, ja on paljon asioita, mitä emme voi käsittää. Tässä on paljon pahaa maailmassa, meidän elämässä, lähimmäistä elämässä, jota emme vain voi käsittää. Se on turha yrittää. Mutta jotakin tuossa. Ja usein syyt löytyy useimmiten ihmisistä. Ei välttämättä meistä itsestämme, jos kärsimme jotakin, vaan ihan tästä, että tämä maailma saastuu ja sairaudet lisääntyy ja ihmiset vihaa toisiaan ja niin edelleen. Eli
Tuolla Jaakob 5.16 sanotaan, että tunnustakaa siis syntinne toisillenne ja rukoilkaa toistenne puolesta, jotta parantuisi. Vanhurskaa rukous on voimallinen, saa paljon aikaa. Tässä viittaan rukoukseen. Eli ei olla kohtalon varassa eikä tämmöisen syyn seurauksen varassa, vaan Jumala tekee poikkeuksia. Ja rukous muuttaa kohtaloita. Tämä on taas niin laaja asia tämä rukous, että en tässä enempää, mutta tiedätte, että se on paljon puhuttu, että miten Jumala rakkaudessaan kuulee meidän rukoukset ja vastaa rukouksiin ja ohjaa meitä rukouksien kautta ja opitaan tuntemaan Jeesusta. Mutta jos me mietitään tätä vihaa vielä, että miksi maailmassa, jos me harmitellaan, että miksi jossain ei mene niin kuin me halutaan ja tulee semmoista katkeruutta, niin voisi kysyä itseltä, että miksi minä sallin omassa sydämessäni vihaa, katkeruutta, kateutta. Se on minä, joka tekee sitä pahuutta aikaa. Ja kaikki me ihmiset. Ei voi syyttää Jumalaa, jos me tehdään jotakin pahaa. Ja se, mitä Jeesus haluaa, joka on sen rakkaudessaan haluaisi meille, niin Jeesus haluaa, että me olisimme hänen kanssaan. Hän tahtoo sinut lähelleen, tahtoo sinut semmoisen rakkauden ilmapiiriin, sekä nyt täällä, että sitten varsinkin ikuisessa elämässä. Jeesus yleensä sanoo joka tilanteessa, että ei niin kuin minä tahdon vain taivaan isä, niin kuin sinä tahdot. Se oli joka tilanteessa aina se. Mutta sitten oli tämä yksi, Johannes 17.24. Jeesus sanoi, että isä, minä tahdon, että ne, jotka olet minulle antanut, olisivat kanssani siellä, missä minä olen. Eli Jeesus haluaa meidät luokseen, lähelleen, rakkauden ilmapiiriin, että me löydettäisiin se oikea, se elämä, mitä varten meidät on luotu. Ja jos ajattelee tätä, Jeesus sanoi, että minä tahdon, niin hän tarkoitti nimenomaan, että kaikkia ihmiskuntaa ei hän valikoinut. Hän haluaa kaikki ihmiset pelastaa, jotka hänen puolensa kääntyy. Ja jos ajattelee, miten Jumalan rakkaus käytännössä näkyy, tämä on tuttu asia. Varmaan tiedätte, että kuuluu paljon Jumalan rakkaudesta, tiedätte mitä se tarkoittaa, että Jumalan rakkaus ristillä oli se tärkein, mikä meillä merkitsee. Että Roomalais 5.8 sanotaan, että mutta Jumala osoittaa rakkauttansa meitä kohtaan siinä, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun vielä olimme syntisiä. Ja tämä varsinkin, kun vielä olimme syntisiä, että Jumala, ja sanotaan Jeesus ei valinnut kenen puolesta kuolee. Jeesus kuoli kaikkien puolesta. Vaikka Jumala näkee tulevaisuutta, hän tietää mitä tapahtuu, mutta hän ei sen perusteella valikoi. Vaan hän on kuollut kaikkien puolesta, oli sitten kuka tahansa, joka sitten, kun hänen puolensa kääntyy, niin saa syyllisyys poistuu ja Jumalan vaatimus täyttyy jokaisen kohdalle, joka kääntyy hänen puoleensa. Ja meillä on oikeus astua Jumalan rakkauden ilmapiiriin. Siinä ei ole mitään rajaa, vaikka miten meillä, minkälaisia ihmiset olisi ja minkälainen tulevaisuus tai menneisyys meillä olisi. Niin kuin Hebreaskirja 4.16. Astukaamme sen tähden rohkeasti armon valteistaan eteen, että saisimme armoa ja laupeutta. Löytäisimme avun silloin, kun sitä tarvitaan. Eli me kaikki voidaan rohkeasti aina pelottaa, aina mikä tahansa tilanne meillä on, niin voidaan rohkeasti mennä Jumalan eteen, armonistuneen eteen, tiedetään, että rakkaus riittää meille. Ja vielä 1. Johannes 3.1. Katsokaa, kuinka suurta rakkautta Isä on meille osoittanut. Me olemme saaneet Jumalan lapsen nimen. Hänen lapsiaan myös olemme. Että vaikka me ollaan ihmiskunta on pilannut tämä Jumalan lahjan meille, niin silti hän sanoo meitä lapsiksi ja antaa meidän perinnöksi kaiken taivaan valtakunnan ihanuuden. Me ollaan Jumalan lapsia ja hänen perillisiä. Siitä huolimatta, että me ollaan
vangittu ja meillä jokaisella on välillä taistelu tässä. Onko minä se paha, joka saa pahaa aikaa lähimmäisessä? Ja armon turvaten saadaan sitten aina tehdä parannusta ja saadaan kokea Jumalan rakkauden jonkin. Ja erityisesti tämä Jumalan rakkaudesta, että rakkaus ei valikoi. Nyt pitää ottaa jotain. Eli Jeesus rakasti siitä huolimatta, vaikka ei ole mitään toivoa jollain ihmisellä. Vaikka Jumala näkee eteenpäin. Otetaan esimerkiksi vaikka Juudas Iskariotti, että mitä hän teki. Hän petti Jeesuksen, että hänet sitten vangittiin ja ristiinnaulettiin. Niin siitä huolimatta Jeesus antoi tehtävää Juudakselle. Oli apostoli mukana, ne meni kaksittain, paranti sairaat ja julisti evankeliumia. Juudas oli siinä mukana. Hän antoi mahdollisuuden Juudakselle myös. Ja Johannes 13.1 sanotaan, että hän oli rakastanut omiaan, jotka olivat tässä maailmassa. Hän osoitti heille täydellistä rakkautta loppuun asti. Siis kaikki apostolit hän rakasti. Että hän ei ota huomioon sitä, että mitä meille sitten tapahtuu toisessa. Hän ei voi olla rakastamatta joka ikistä, vaikka olisi minkälainen ihminen. Eikä tuo 2. Timoteus 2.3 sanoo vielä paremmin, että jos olemme uskottomia, hän pysyy silti uskollisena. Sillä omaa olemustaan hän ei voi kieltää. Eli tässä on semmoinen erikoinen asia, että me emme pysty vähentämään Jumalan rakkautta millään meidän omilla tempuilla. Me ei voi estää sitä. En voi kuvitella, että joku asia, jos oikein loukataan Jumalaa, suututaan Jumalalle, niin että se vähentäisi hänen rakkautta. Se ei ole mahdollista. Hän on uskollinen, vaikka me osaisi uskottaa. Ei millään voi palauttaa Jumalan mieltä niin, että hän ei meitä rakastaisi. Se on mahdotonta. Ja se on juuri tämä Jumalan rakkauden niin suuri merkitys. Hän on niin kuin itse rakkaus. Ja siitä vielä tarkemmin sanotaan Roomalaiskirja 8 ja 38 pari jaetta siitä, että ole varma siitä, ettei kuolema eikä elämä, eivät enkelit, eivät henkivallat, ei mikään nykyinen eikä mikään tuleva, eivätkä mitkään voimat, ei korkeus eikä syvyys, ei mikään luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on tullut ilmi Kristuksessa ja Jeesuksessa meidän Herrassa. Vaikka mitään muuta ei tästä edes mieleen, niin se, että me emme voi millään keinolla vähentää Jumalan rakkautta meitä kohtaan. Hän rakastaa meitä kaikesta huolimatta, mitä tahansa. Vaikka hän rakastaa jokaista ihmistä, vaikka olisi kuinka pilkkaa ja vaikka puolisi Jumalan pilkkaajana, mutta hän rakastaa ja haluaisi pelastaa jokaisen. Jumalan rakkaus on niin rajaton. Niin semmoinen asia, että kuinka rakkaus pysyy. Ja vaikka meidän niin itse epäonnistua, vaikka omatunto syyttää, meidän mieli on sillä semmoinen, että minä olen tehnyt jotain sopimusta, jotain niin paljon, että ei tästä Jumala voi rankaista tästä tai jotain muuta tulee. Mutta tuolla 1. Johannes 3.20 sanotaan, että meidän sydämen ajatuksesta, että jos se meitä jostakin syyttää, Jumala on meidän sydäntämme suurempi ja tietää kaiken. Sen, minkä Jumala tietää, että hän rakastaa meitä. Se on rajatonta. Ja se on niin, että me voi millään tavalla käsittää tai päätellä, että Jumala rakastaa, niin kuin Efesolaiskirja 3.9 sanotaan, että siinä keskellä jaette. Ja voitte tajuta Kristuksen rakkauden, joka ylittää kaiken tiedon. Että Jumalan rakkautta me emme voi niin pysty loogisesti päättelemään, ajattelemaan, että nyt tämän vuoksi Jumala rakastaa minua. Näin se menee, että sitten jotenkin järjellisesti ajatella, että kyllä Jumalan täytyy varmaan rakastaa minua. Se ei niin kuin, ei me järjellisesti pysty perustelemaan sitä, koska heti löytyy syytä meidänkin mielestä, että nyt varmaan Jumala ei enää rakasta, jos ajatellaan loogisesti. Mutta me emme voi tajuta sitä. Se ylittää kaiken tiedon. Rakkaus pysyy. Sitä ei voi estää millään. Jumalan rakkautta.
Ja se on Jumalan olemus, niin kuin 1. Johannes 4.16 sanotaan, että me olemme oppineet tuntemaan Jumalan rakkauden kaikkia meitä kohtaan ja uskomme siihen. Jumala on rakkaus. Se, joka pysyy rakkaudessa, pysyy Jumalassa ja Jumala pysyy hänessä. Eli se on Jumalan olemus. Ihan alkuperäinen syykin, minkä takia hän loi kaiken, oli Jumalan rakkaus. Hän on se suuri voima, suurin syy kaikkea, mitä niin kuin tapahtuu. Se on hänen rakkautensa. Ja se nimenomaan Jumalan rakkaudesta on kysymys. 1. Johannes 4.10 sanotaan, että siinä on rakkaus. Ei siinä, että me olemme rakastaneet Jumalaa, vaan siinä, että hän on rakastanut meitä. Lähetänyt poikansa meidän syntien vuoksi sovitukseksi. Ja pelkoa ei rakkaudessa ole, on tuo Johannes 4.17. Täydellinen rakkaus karkottaa pelkoa. Eli tähän rakkauden ilmapiiriin Jeesus kutsuu sinua, jossa ei tarvitse pelätä, mutta usein me pelkäämme. Totuus on, että jos me pelkäämme tai arkailemme tai jotain epäilemme Jumalan rakkautta, niin se on kaikki hukkaan mennyttä aikaa ja energiaa. Se on turhaa miettiä sitä. Jumala kuitenkin rakastaa meitä, vaikka me kuinka epäilemme. Että pelko on ihan turhaa. Ja sitten mitä Jeesuksen tunteminen, se rakkauden tunteminen sitten vaikuttaa. Ensinnäkin 2. Pietari 1.3. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mitä elämään ja jumalaisuuteen tarvitaan hänen tuntemisensa kautta. Tällainen käännös, parempi näin. Eli hänen tuntemisensa kautta meillä on elämä, me saadaan kaiken. Ja tätä me kerromme evankeliumin sisältöä. Jeesuksen tuntemista. Ja sitä kuvaa tuo 2. Korintalaiskirja 2.14. Kiitos olkoon Jumalalle, joka aina kuljettaa meitä Kristuksen voittosaatossa ja antaa meidän kaikkialla levittää Kristuksen tuntemisen tuoksu. Ehkä tämä on meidän evankeliumin sisältö. Jeesuksen tuntemista, Jumalan rakkauden kokemista. Eli siinä ei ole kysymys meidän rakkaudesta, mitä me yritetään julistaa. Ei ole meidän hyvyydestä, mitä me yritämme näyttää muille, vaan Jumalan rakkaudesta, Jumalan hyvyydestä. Ehkä tämä on tärkeää omistaa meidän itse kukin. Että jos me itse epäillään Jumalan rakkautta, epäillään, että riittääkö armo, niin aika vaikeista on niin kertoa muillekin siitä. Mutta kun me kerrotaan Jeesuksen rakkaudesta, Jumalan täydestä rakkaudesta, jota ei voi estää eikä haitata, niin silloin Jumalan sanoo, ei tarvitse meidän omia asioita, omia ominaisuuksia esittää, vaan Jumalan rakkautta, joka pysyy, joka ei häviä, vaikka me millä tavalla yrittäisi tai millä tavalla koettaa tai käyttäydyttäisi tai muulla tavalla, niin Jumalan rakkaus pysyy. Eli tämä vielä sama, minkä haluan jättää mieleen, että sä et voi millään tavalla estää Jumalan rakkautta sinä kohtaan. Se on aina täydellistä, vaikka mitä tehtäisiin. Ja siihen on täysin rohkeasti voidaan turvata joka kerta.